Moi! Eli tänään mä näytän, kuinka voi tehdä sellaisen niistä lenkeistä sellaisen kaulahuivin tai sellaisen petsille ilman sitä alustaa. Eli katsotaan eka, mitä sä tähän tarvitset. No ekaks sulla tarvii olla niitä lenkkejä ja mulla on nyt tällä kertaa käytössä oransseja, sinisiä ja liiloja. Sitten sä tarvit näitä kiinnikejuttuja. Mä en tiedä näiden juttujen nimiä, mutta tällaisia näitä lenkkisysteemejä. 2 stabilokynää tai muuta puuvärikynää tai jotain tällaista, mutta mä oon huomannut, että nämä on parhaat tähän hommaan. Ja sitten vielä tällainen koukku. Elikkä sä voit ottaa että valitset ensin, mitä väriä sä haluat käyttää. Sitten kun sä oot päättänyt, niin otat nää sun lenkin ja tän koukkujutskan ja pistät sen ensin tuosta. Tarkemmin, se on ihan päin mäntyjä. Eli näin. Tuolta läpi. Näin. Sitten otat ne sun kynät. Laitat toiselta puolelta oikeinpäin. Eli näin. Sitten tää näyttää vaikealta, mutta tää on oikeasti tosi helppoa. Näin. Tällä tavalla. Tämä alkuista kannattaa vetää niitä vähän alaspäin. Sitten kun sulla on tän näköinen viritelmä tässä, niin otat sun 2 muuta lenkkiä ja laitat ne vaan tähän kynien ympärille. Näin. Tuosta kannattaa pitää kiinni, ettei se lähde liikkumaan. Sitten sä vain otat nämä alimmat ja vedät nämä päälle. Noin. Kannattaa vetää vähän alas. Sitten otat seuraavan värin. Noin. Ja nyt vaan jatkat tätä samalla tavalla. Laitat aina yhden lenkin. Näin. Kun sun se juttu on siinä vaiheessa, että sun on koko tää jutska tehty ja sulla on täällä 2 molemmilla puolilla, niin sitten sä voit ottaa, mä ainakin huomasin, että se on helpoin, kun se ottaa näin pois. Eli laitat sen koukun molemmista lenkeistä, sitten vasta vedät kynän pois. Noin. Ja toinen samalla tavalla. Näin. Ja vielä sellainen, että mä huomasin, että tähän on hyvä määrä on 12 näitä lenkkejä. Mutta jos sulla on isompi semmoinen jättipetsi tai joku pienempi vauvapetsi vaikka, niin sä voit tehdä pienemmän ja mittaat vaan sen mukaan, että kuinka pitkä sun täytyy tehdä sille petsille. Joillekin täytyy tehdä pienempi, joillekin isompi. Riippuen tietysti mihin käyttöön sä sen laitat. Ja elikkä sitten sä laitat nämä lenkit sun sormeen ja vedät tuon jutskan pois. Sen jälkeen mä itse asiassa aina siirtelen tätä ihan ihmeellisesti mun sormessa, koska musta tuntuu, että mä en ikinä saa sitä hyvin. Sitten vedät tuohon. Ja yrität saada nuo kaikki lenkit tuonne. Tää on vähän hankala osa. Mutta jos et sä saa niitä, niin laitat sitten yksitellen. Ja sitten sen sun korun pitäisi näyttää suurin piirtein tältä. Sitten sä vaan otat petsin ja sujautat sen alavartalon kautta sen päälle. Eli näin. Eli tällainen. Tässä tää nyt oli. Toivottavasti tykkäsitte ja me nähdään seuraavalla videolla. Moi moi! Ja hei, hyvää pääsiäistä kaikille! Ja kiitos ihan sikana 70 tilaajasta. Se 60 spessukin on jäänyt, mutta musta tuntuu, että mä en välttämättä sitten tee 60, vaan mä teen 70. Katsotaan nyt vähän, jos mä keksin jonkun spessun. Ja mutta moikka!